antaneet sen käsien virastoston paikka. Koko haali! Tässä sunnuntajaamossa sut liittymään joukkoon harmaaseen. Kirkon kellot sua johdetaan, kun parvelle saavut, sä valkoisen kaapustetaan. Nyt olet siinä, vaikka kukaan sua siinä enää. Taas valkoisen pilvetaan, ja aurinko vuoroa odottamaan. Se pelkää tätä maailmaa, sen hiljaista ääntä ei joukosta vaan. Toivottaa teidät kaikki sydämellisesti yötä vastaanottamaan! Vaivikkaan se tekee tuloa, varjot tummentaa, saa kaste katteen maan. Tarkkaa aistejaan sen pystyy tuntemaan, kohta saapuu yö. Se ensin ehkä kiertää kortteli, kurkkii pihoihin, siirtyy sisätiloihin, lapset.
sitten pelkää pimeää, eikä kätköissä ääntelevät hengetkään. Saa mua sänkymään, mut liian yksinkään, jos lähtevän sonnaan. Kun tumma hultu laskeutuu, se hellin keno muistuttaa. Monta sataa sattumaan, ihmislapsen on heittää. Kiitos paljon. Se oli laulu vuodelta 1996. Hanhiniemen Paulin hieno teksti. Yötä vastaanottamaan. Tämä pitäisi osata nyt pukea sillä tavalla, oikealla tavalla sanoiksi nimittäin. Vaikka musta saa sen kuvan, että mua ei jännitä mikään, enkä mä pelkää mitään. Niin kyllä kuukausi elokuussa oli sellainen tilanne, kun päätettiin, että saadaan tehdä kaksi näitä Metroareenan konsertteja, niin mä ajattelin, että mä haluan yhden vierailijan vielä sinne lisäksi. Ja mä ajattelin, mitenkä mä kehtaan soittaa, sanokaa se nyt mulle, juttelin itsekseni. Mutta sitten mä ajattelin, että pakkohan se on tehdä, tässä muuten on joulu ennen kuin mä tein sen päätöksen, että mä soitan. Ja soitin hänen edustajalleen, sain hänen numeronsa, sitten hän vastasi. Elli-Noora, täällä olisi Lindholmin Olli, terve, että tulisitko sä laulaa meidän keikalle? Joo, voin mä tulla. Ja nyt se on laulamassa tänään täällä Enkelille. Se on mun biisi. Elli-Noora, aplodit. Hyvää iltaa. Kiitos, että saan olla täällä. Mä oon Elli-Noora. Esitän teille oman tulkintani kappaleesta Enkelille. Ja jos teillä on jotain valoasioita, niin se jeesaa. Itkien hän yössä nuolee haavojaan.
vanhan ystävän, vaikka odotitkin enemmän. Aplodit Elinora. Jos mua jännitti tähän asti, niin Elinora käveli mua vastaan. Häneltä tuli kyynel silmästä ja sanoi, että nauttikaa jumalauta. Nyt pitää tehdä niin ja laulaa teille joutsen laulu. Lapset pihalla näet, ikkunas alla leikkivän leikkejään. Taas siihen paikallesi ikkunaan jää, siihen ikkunaan jää. Lennät vuosien taa, ne muistot päivittäin sut valtaansa saa. Joutsen lauluun etsii taas laulajaa, etsii taas laulajaa. Hetket syntymästä kuolemaan, kun silmä luomiin heijastuu. Saa toiset uskomaan kai Jumalaan, toiset saatanaan tai mihin vaan. Mut ei kuitenkaan tähän maailmaan. Kerran löysit myös sen, tuon puolen vuosisadan rakkauden. Sun oli helppo olla onnellinen, olla onnellinen. Nyt mitä vaistoillas teet, kun linnut pesästään on pois lentäneet. On enää valokuvat kellastuneet, selattaa suudelleen. Asuudelleen. Et ehkä sääliäni kaipaa, ei se saa tuskaa puutumaan. Tuo tuska laulun tämän kirjoittaa, tuo tuska kiinni saa, kenet vaan. Tuo tuska kiinni saa. Suru huntu sinä, se 5 vuotta sitten sai hengittää. Sut joutsen laulu silloin sai itkemään, sut sai itkemään. Tahtoisit olla niin kuin silloinkin, kun peitit huntuun valkoiseen. Se jäänyt on jo ajan jalkoihin. Sinäkin,
yrittää, mä että silloin veden pinnalle jään. Kun joen tulvivan mä huomista näen, joen tulvivan näen. Nuo naiset marketeissa kärryineen ja miehet kannavaareissa. Nuoruuden lähteestä kai haaveilen, tuska laimenee, ai miten vaan. Taas hetken lähempänä kuolemaan, ei haihdu tuska milloinkaan. Tuo tuskalla mulun tämän kirjoitan, tuo tuska kiinni saa, kenet vaan. Tuo tuska kiinni saa, kenet vain haluaa. Kuule siellä Vänskä, jos sinä tarvitset oikein hyvää miestä, niin tässä sinulla on sellainen. Eli mä oon Robin Pakkaleen ja mä olin mukana Tuntemattomassa sotilassa. Ensi kerralla filminurkassa Tuntematon sotilas. Muista katsoa. No niin, tässä samassa vaunussa jälleen istutaan, ei tällä kertaa seistään. Kyydissäni Matti Vanhanen, presidenttiehdokas. Kuvia ja käännekohtia ensi viikolla. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Seuraavassa dosentissa Euroopan sotahistorian dosentti Markku Salomaa kertoo meille, minkä takia Suomen hallitus ei ole kiinnostunut menneisyydestä, minkä takia meillä on sivistysvihamielinen hallitus ja ei halua tietää, mitä suomalaisille on Neuvostoliitossa käynyt. Katsohan seuraava dosentti. Emme elä enää Kekkoslovakian tasavallan aikaa. Nyt olisi aika laittaa arkistot auki. Katso kaikki 2017 vuoden Tractor Bulling Suomen mestaruuskilpailut Alfa TV:ltä keskiviikkoisin kello 21.30. End of the world. You're going in a place where you could die. We knew right there who's that big monster coming.
yksi sydän särjettäväksi. Sen pimeys painaa kiinni ikkunaa. Kaksi tuttua niin vierasta. Ei osaa enää toistaan koskettaa. Vain yksi sydän särjettäväksi. Se toivostaan ei millään kiinni saa. Kaksi tuttua niin vierasta. Ne osaa enää laukata toisiaan. Muut syntyy ja kuolee sylikkään. Riitelee ja rakastaa. Muut syntyy ja kuolee sylikkään. Anteeksi saa, anteeksi antaa, mut me ei vaan. Me ei vaan. Sydän särjettäväksi, Jenni Sturbacka, aplodit. Mitäs juhlakansa sanois, jos laulettais tiestä sydämeen? Vuosien pahinaan, kun minä olen.
Mä yritän saada jonnekin sivuun sen tosiasian, että mä saan Mitra laulaa tänään tämän sun kanssa sit viimeisen kerran pitkään aikaan. Ja hitto, että itkettää. Mitra Matou ja Pettävällä jäällä. Kun
pitäisikö täällä pettävällä jäällä yksi, jonka kanssa ei yksinäinen oo. Riittääkö se täällä pettävällä jäällä matkallaan suojan saa yhdistä hetkistä toisiaan vasten korkeuteen. Pettävällä jäällä yksi, jonka kanssa ei yksinäinen oo. Riittääkö se täällä pettävällä jäällä? Wow. Onpa mieletön ilo ja kunnia olla täällä. Olli on mulle tärkeä kollega, tärkeä esikuva. Yö on ollut mulle tärkeä bändi. Ne on opettaneet mulle, miten tällä alalla toimitaan ja mikä merkitys on suurilla lauluilla. Silloin kun mä 13-vuotiaana koulun jälkeen mun siskon kanssa Landolalla tapailin joutsenlaulua, niin mä tiesin, että me kohdataan täällä vielä joku päivä. Tämän laulun nimi on Sunnuntaisin kuolee kuninkaat. En ole vahvempi kuin kuuluu.
tapoihin. Ja kahdestaan voin nurmikolla makaa, katsoo pouta pilvien takaa, joskus aurinko kuin muistuttaen, ettei kuitenkaan joka hetkeen pääse mukaan, joskus tietä tunne ei kukaan, ota vastaan päivät, jotka kiinni saa. Sillä sunnuntaisin kuolee Aplodit Juha Tapiolle. Tällä seuraavalla laululla on sitten todella valtava merkitys mulle. Ja tää tuli kyllä ikään kuin viimeiseen hetkeen, että sai takaisin sen itseluottamuksen, mitä oli pitkään kateissa. Vuodelta 2001 nimeltään Särkyvää. Näinä öinä mieli matkustaa, se kulkee missä tahtoo. Mä päättää en saa polkuja, vaan joudun valvomaan matkaseuranaan. Mä nähdään valveunta saa. Näinä öinä melska hellittää, on kotvan. Ja kumman helppo ymmärtää, sä lepäät vierelläin, kun käännyn sua päin. Mä hetken aikaa paistaa, sä jaat tän saman maailman. Niin särkyvää on onni tää. Näistä öistä voimani mä saan, sen minkä kruunu vaatin. Ja markkinoilla tarvitaan, kun itku auta, ei ja jatketaan.
särkyvää on onni tää. Linnitän tämästä voi kaikki sirpaleiksi saattaa. Niin särkyvää, kun meitä kehotettiin rakkaudesta huolta pitämään. En voinut ymmärtää se kuinka helppoa niin on aplodit Suvi Teräsniskalle. Messää sinne Simon työ ja lastestyö. Kiitos. Nyt loppu juhlakansa pillittely ainakin yhdeksi biisiksi. Nimittäin nyt ruvetaan Ellan kanssa rokkaamaan. Jään sun viereen! Yeah.
2015 Tangon kuningas Aki Samulin moi. Tervetuloa mukaan seuraamaan Tangomarkkinoilla ohjelmasarjaa. Kurkistetaan kulisseihin ja tavataan mielenkiintoisia tangoihmisiä. Kaikki tämä Alfa TV:llä. Tässä ei pitänyt käydä näin. Miten sinä voit olla niin? Sanoisit edes jotain. Minä en muista, mitä minun pitäisi sanoa. Mitä tarkoitat? Miten niin et muista? Ehkä nyt on paras, etten sano mitään. Tässä ei pitänyt käydä näin. En tiedä, mitä sanoa. Mä en voi uskoa tätä todeksi. Eihän tämä totta olekaan. Ja poikki. Tuokaa nyt joku taaville se käsikirjoitus. Kitti, oota mä... Lukulasit on tuolla... Elokuvan taikaa, mutta silti totta. www.kamerakaui.fi Lähettäkää tekin klippinne, omat videonne. Ne voi olla sketsejä tai lyhyt elokuvia. www.kamerakaui.fi
Talliesittelytiimi on matkustanut tällä kertaa Lappeenrantaan ja ohjelmassa tutustutaan Devil's Power-talliin sekä Forest King-talliin. Katso ohjelma keskiviikkona 1. marraskuuta kello 21. The Alps, land of dreams, but at the same time an insurmountable obstacle for millennia. In the last century, the perspective changed. The skies were conquered by aviation pioneers. A new way of traveling conquered the world and brought breathtaking insights into fantastic alpine landscapes. We are following the tracks of those dreamers and pioneers, and we experience a historic flight in a museum airplane. Moni mies vääntää poron kalja tuoppiin, kun kysyt miksi työpaikan on syy. Huomo painaa päälle eikä oikein kulje, ei ole ketään kelle tämän kertoisi. Meistä kukaan ei ole niin vahva, että yksin tämän polun taivaltaa. Kyllä jenkeissäkin vaihtuu valta, kun joskus Nancy kuolla kupsahtaa. Laulu rakkaudelle, tosi koville hemmoille tytöille, jotka uskaltavat tunnustaa. Kuinka paljon merkitsee, kun on joku, jota rakastaa. Tosi koville hemmoille tytöille, jotka uskaa.
Se oli laulu rakkaudelle. Rakkaudesta puheen ollen pitää olla asia, johon uskoo. Ja mä uskon tarinoihin ja on hieno olla mukana tekemässä tarinoita. Tämä tarina, mikä nyt tänään päättyy, niin sai alkunsa 1,5 vuotta sitten kesällä, kun tuli yksi kappale meidän ohjelmistoon. Me levytettiin se. Sitten me mentiin lokakuussa Fuengirolaan ja Mijas Puebloon ja päätettiin siellä tehdä video. Ja meitä oli auttamassa Mijas Naturalin henkilökunta. Meikkasivat meidät todella kauniiksi, katsokaa vaikka se video. Ja siinä samana kyseisenä päivänä mä katselin sitä härkätaisteluareenaa, kun me tehtiin sitä videota, että ei hitto, kun olisi joku, joka tanssisi flamenkoa. Ja yksi sanoi, että kyllä mä voin tanssia, ei toki suomeksi, hän sanoi se espanjaksi, mä en osaa puhua espanjaa. No, kuukaudet jatku, tuli maaliskuu tätä vuotta ja päätettiin, että Metroareenaan tämä päättyy. Ja silloin mä tajusin sen, että tätä iltaa ei voi viettää ilman, että on Suomipopin 15-vuotisjuhlat ja että on Yöyhtyeen 3/5. Ja että tänään täällä lavalla torstai- ja perjantai välisen yönä lennätettiin Ihanat naiset ja Pako tänne. Ja Raquel Ortiz, ja nyt lauletaan Minnekähän ne tuulet mahtaa viedä. Valvon taas ja pääsän eteen, jos siirto seuraava. Miettei tämän, ken vältellä voi, vaikka ne näin satuttaa. Katson sua ja rakastankin, niin kuin aikoinaan. Vaan nyt tähtiis kirjoitetaan, pystyn jo aavistamaan. Voimaa mä epäilen, vuosien varjosta maa. Säviä joita me kirkaksi kai enää saa. Mitä tapahtuu, jos lähden, minne tulet vie? Sille missä on pohtaan taivaan, alla uusi tie. Mitä tapahtuu, jos lähden tuntemattomaan? Loppuuko maailma siihen vai haakaako vaan? Uudestaan! Ahtaat ruudun kaivaa.
Gracias, Raquel. Elämään taas jostain saapui
sai heidät itkemään. Joku sääli en häntä huomannut mä en. Oven sulkee takana, voi kaikki kuitenkin silloin olla paremmin. Ja ehkä tämän laulun vielä silloin laulaa saa, kun katseet kertoo, on aika luovuttaa. Se tekee kipeää, jos sen vielä ymmärtää. Laulu kietoo, enää säälin kyynelin, niin tahdon muistaa, mitä kerran laulettiin. Ja ovin varoen, sulje jos mä osaan. Olla onnellinen, saan hetken sen, kun kuulla sun äänesi saa. Silmäni sulkea, tahdon ja kulkea, jaksan mun polkua. Vaan mulle kertokaa, kun paras valot sammuu silloin harallaan. Kun se sirkku laskeutuu ja antaa niiden odottaa, jotka tahtoon saa. Ei ruveta pitämään mitään puheita. Vedetään homma niin lyhyesti ja ytimekkäästi. Haluan sanoa ne samat sanat, mitä Raimo Helminen sanoi muutama vuosi sitten Hartwall-areenassa, kun hänen paitansa nostettiin kattoon. Mä rakastan teitä kaikkia.
Rakkaus on lumivalkoinen. Sisään huoneeseen, valvottuaan taittoi vielä viestin kirjeeseen. Pihamaalla katsoin, miten kaunis voikaan olla maa, vaikkei ole Jumala pienen hetken. Kiitos.
Thank you.